No niin, pienten teknisten ongelmien jälkeen päästiin linjoille. Eli tervetuloa Omareu-hankkeen tietoiskutiistaihin. Ja mä oon tosiaan Kytölän Katriina. Mä oon tässä hankkeessa ollut keväästä asti mukana. Tuossa näytöllä näkyy nyt muutama meidän syksyn tuleva tapahtuma. Ja ensimmäinen niistä onkin jo nyt tänä torstaina, eli Lantapäivä webinaari. Ja seuraava sitten on marraskuussa seminaari plus tilavierailu Jalasjärvellä, eli seminaari Jalasjärven juustoportilla ja sitten tilavierailu Kujafarmille. Ja aiheena tosiaan on palkokasvit tuona päivänä. Ja molemmat on ilmaisia tapahtumia ja niistä voi lisää lukea ja ilmoittautua mukaan ProAgrian nettisivuilta. Mutta joo, mennäänpäs pidemmittä puheitta päivän aiheeseen, eli säilörehua eri kasveista. Ja siitä meille kertoo Röngen Teija Seamkilta ja Markku Niskanen Lukelta. Ja kysymyksiä voi tosiaan laittaa tuolla tuommoinen Q&A-boksi, niin sinne voi laittaa kysymyksiä ja katsotaan sitten kysymykset lopuksi. Mutta olkaa hyvät Teija ja Markku. No niin, tervetuloa minunkin puolesta. Eli mä olen Niskasen Markku Lukesta. Esittely tulikin tuossa kasvintuotannon tutkijana täällä. Ja me on jaettu teidän kanssa tämä esitys sillä tapaa, että minä kerron ensin tästä näistä pellolla tapahtuvista jutuista ja näistä kasveista vähän ja sitten Teija kertoo enemmän siitä säilönnästä ja siihen liittyvistä kysymyksistä eri kasvilajien osalta. Käydään ihan ensin läpi nopeasti näitä eri kasvilajeja. Eli aloitetaan ihan tästä yleisimmästä, mitä meillä käytetään säilörehunurmissa, eli Timotei, se on kaikille varmaan tuttu ja se on niin kuin eniten täällä pohjoisessa viljelty nurmiheinä. Toki niin kuin Suomi ja Ruotsi ja Kanada ovat sen tämmöisiä viljelyalueita, että selvästi tällainen pohjoisen alueen heinä. Ja sen etuja on tietysti se hyvä talven kestävyys, se menestyy ihan tuota pohjoisessa Suomessa saakka ja pohjoisissa oloissa. Ja ei tule paljon talvituhoja, eli ainoa on oikeastaan se pohjan pahkasieni, mikä saattaa aiheuttaa niitä talvituhoja siellä pohjoisessa Suomessa. Sitten se kestää vähän paremmin näitä muita heiniä, paremmin happamuutta, eli soveltuu monenlaisille maalajeille ja on niin kuin kasvutavaltaan hyvin sellainen vaatimaton laji. Jos muita ajatellaan, niin yksi ehkä semmoinen huono puoli on tämä poudan arkuus, eli sen juuristo on kohtuullisen lyhyt, mikä saattaa näkyä, tai matalalla, mikä saattaa sitten näkyä siinä poudan arkuutena, varsinkin sen toisen tai ensimmäisen niiton jälkeen, jos ei tule esimerkiksi tulee sellainen kuiva jakso, niin nämä timoteivaltaiset nurmet saattavat jäädä hyvin heikkokasvuisiksi sen vuoksi. Sadonvuoden alkukehitys on kohtuullisen nopeaa. Se oikeastaan se itäminen on aika vähän niin kuin hidasta, mutta sitten kun se pääsee kasvuun, niin alkukehitys on nopeata silloin satovuosina. Jälkikasvukyky on kohtalainen. Se on hieman myöhäisempi, noin ehkä 2-3 päivää myöhäisempi tuon tähkälle tulon suhteen kuin tuo nurminata. Nata, että aika samanlainen kasvurytmi kuitenkin niillä toistensa kanssa on. Ja sitten tähän viljellään tietysti aina seoksissa usein puna-apila, nurminata, ruokonata. Ja lajikevalikoima on aika suuri. Katsellaan sitä vähän sitten myöhemmin tuossa, kun esitys etenee. Seuraava voisi tulla. Eli mennään sitten tuonne natapuolelle. Nurminata on siellä varmaan se tutuin laji. Se on myös viljelyvarma ja itse asiassa pohjoisessa talvehtii jopa timoteita paremmin. Täällä vähälumisilla rannikkoalueilla voi olla vähän ongelmallisempaa tuo jääpoltteen suhteen. Se on vähän ehkä arempi sille kuin timotei, mutta kuitenkin kohtuullisen hyvä talvehtija siinä suhteessa. Ja runsaslumisilla alueilla tosiaan saattaa talvehtia paremmin kuin toi timotei. Alukehitys on hieman timoteita nopeampaa. Ja maittavuus on ollut timoteita hieman heikompaa. Mutta jos ajatellaan hyviä ominaisuuksia, niin juuristo on hieman runsaampi kuin, tai syvemmälle menevä kuin timoteilla.
ja siksi on tätä jälkikasvukyvyltään ja kuivuuden kestoltaan sitten Timo teitä selvästi parempi laji, eli ensimmäisen niiton jälkeinen kasvu on yleensä niin kuin parempaa kuin Timo teillä. Ja säily ja laidun nurmet ovat niin kuin omiaan tälle lajille. Sitten tulee ruokonata. Se on vähän tämmöinen mätästävämpi heinä kuin tuo nurminata. Se on nurminatan lähisukulainen ja se on osoittautunut meidän kokeissa, vanhoissa lajikekokeissa, aika lailla tällaiseksi viljelyvarmaksi. Ja erityisesti tuo satoisuus on ollut aika korkea, varsinkin se ensimmäinen niitto niin se kokonaissato on ollut noin 15-20% nurminataa suurempi noissa meidän lajikekokeissa, eli että runsas satoinen. Sillä on erittäin hyvä juuristo, mikä takaa tietysti se on sellainen poudan kestävä sitten, että tuota hyvin lähtee kasvuun sieltä vielä tuota kuivankin jakson osuessa siihen tuota ensimmäisen niiton jälkeiseen aikaan. Ja sillä on erittäin voimakas jälkikasvukyky, että oikeastaan se sanottu, että kyky perustuu siihen ensimmäisen niiton jälkeiseen kasvuun, että se ei juuri eroa tuosta nurminarasta siinä ekassa niitossa, mutta ja saattaa olla jopa joskus heikkosatoisempi, mutta sitten siinä niiton jälkeen kasvu on voimakasta ja vaatii nimenomaan oikeastaan tällaisen kolmen niiton tuota taktiikan, että saataisiin se koko satopotentiaali hyödynnettyä siitä. Perustaminen on hieman hitaampaa, eli se tarkoittaa sitä, että oikeastaan ensimmäinen satovuosi saattaa jäädä vähän niin kuin heikommaksi. Kun sehän kasvattaa niitä juuria, niin se tietysti se sitten hidastaa sitä perustumista, mutta sitten kun se on perustunut, niin satoa on saatu niissä kokeissa jopa 5-6 vuotta. Oikein hyviä satoja, eli perustuu sillä lailla hyvin ja säilyy hyvin nurmissa. No, laatuominaisuudet nurminadan ehkä veroisia, ja ehkä siinä saattaa olla pientä tuota, ehkä se sulavuus siinä ekassa niitossa ainakin meidän lajikekokeissa on ollut pikkusen heikompi kuin nurminata, mutta se saattaa osittain johtua myös siitä, että se saattaa olla pikkasen niin kuin nopeampi sen kasvurytmi keväällä kuin tuolla nurminadalla, ja kun nämä sitten yhtä aikaa korjataan, niin se saattaa haitata sitten varsinkin tuolla lajikekokeissa sitä. Ja laari- ja säilyrehunurmet. Tämähän on tällainen vähän kovalehtinen tämä laji, mutta nythän on tällaisia niin sanottuja pehmeälehtisiä ruokonatalajikkeita tullut myös markkinoille, jotka sitten on ehkä niin kuin maittavuudeltaan olleet parempia, mutta niitä meillä ei ole vielä tässä lajikekokeissa vielä testattu. No, sitten on tällainen yleisin heinä, eli englannin raiheena, jos ajatellaan maailmanlaajuisesti, Euroopan laajuisesti, niin englannin raiheena on selvästi kaikkein eniten viljelty heinä. Ja se on tällainen edulliset kasvupaikat Etelä-Suomessa ja piihtyy erityisesti tuollaisilla hikevillä mailla. Huonoja puolia on, että se talvehtii vähän huonosti ja erityisen arka se on noille talvituosienille. Ja myös jääpolte aiheuttaa pahoja tuota tällaisia talvituhoja, mikä on erityisesti näkynyt meillä tuolla missä on noita nurmikkolajikkeita testattu, niin siellä kun niitä on puhtaina kasvustoina, tietysti meidän myöskin rehunurmikokeissa, mutta erityisesti siellä nurmikkokokeissa, niin usein jääpolte on vienyt koko kasvuston sieltä. Ja jälkikasvukyky on erittäin hyvä natojen suuntaan. Ja yleensä sitä käytetään näissä seoksissa nostamaan niin kuin tämä ensimmäisen nurmivuoden satoa, että se sitten niin kuin pikkuhiljaa häviää sieltä nurmista näissä meidän talviolosuhteissa. Seuraava. No, sitten palkokasveista otetaan nyt tätä yksi laji. Meillä on sen verran rajoittunut aika, että tuo puna-apila on tietysti se yleisin, niin puna-apila on yhä enemmissä määrin ruvettu näissä seoksissa käyttämään. Ja viljelypaikkavaatimuksena pH pitää olla kohtuu hyvä kunnossa. Tuossa on tuo 5,7-5,9. Se on niin kuin sellainen pH-taso, jossa hivenravinteet on hyvin saatavissa kaikki. Se on niin kuin silloin parhaiten nämä hivenravinteet on kasvin käytössä silloin tuossa pH-tasossa. Ja jos sitä ei ole ennen viljelty, niin tuo kylvösiemenen ympäys on sitten sellainen yksi juttu, mikä kannattaa tehdä. Ja mitä enempi orgaanista maata on ollut maassa, niin sitä paremmin on apilanurmi kasvanut ja se myös on suojannut näitä apilakasvustoja kasvitaudeilta.
Se on poudan kestävä, sillä on tuollainen pitkä paalujuuri, mutta toisaalta se ei kestä tällaista vesipeittoa eikä hapen puutetta, että se sitten herkästi häviää näitä tuota, varsinkin jos sinne jää painanteita ja muita sitten talven aikana, niin se äkkiä sieltä häviää. Viljelykierto on tärkeää, se apilamätä on tuota tällainen, joka saattaa tuota iskeä näihin varsinkin rehevin kasvustoihin, ja sitten pitäisi pitää useamman vuoden tauko apilan viljelystä, jopa 5-6 vuotta, että se mätä saataisiin häviämään. Ja se olisi kyllä niin kuin vähentää tätä apilamädän riskiä. Seuraava. No sitten tuota apilapitoisuus vaikuttaa siihen korjuuajankohtaan. Jos ajatellaan, että tähän tulee kukalle vähän myöhemmin kuin nämä heinät, niin sen sulavuus laskee niin kuin nurmiheiniä hitaammin, ja mitä apilapitoisempaa nurmi on, niin sitten voidaan vähän niin kuin myöhästää sitä korjuuta myös, jos siellä on hyvin runsaasti apilaa. Mutta toisaalta tietysti pitää muistaa, että se seoksessa oleva apuna-apila ei tietysti paranna niiden heinäkasvien sitä sulavuutta. Että tuota, se on niin kuin vähän sellainen arvioitava, että mikä se apilapitoisuus varsinkin siellä kevätsadossa on sitten, että useinhan se saattaa siinä toisessa ja kolmannessa sadossa, jos ei lannoitusta kovin paljon anneta, niin olla todella apilapitoistakin se nurmi sitten tuota. No sittenhän se tietysti sitoo sitä typpeä sinne. Typen sidonta on erilaisen tutkimuksen mukaan noin 40-100 kiloa typpeä per vuosi. Ja siitä voidaan niin kuin arvioida myös sitä typpilannoitustarvetta. Noin 40% apilapitoisuudella niin typpitase on positiivinen, ja silloin ei oikeastaan tarvita hirveästi sitä lannoitusta, varsinkin toinen sato, niin se voi sitten tuota, tässä suuressa apilapitoisuus ei lannoiteta, niin muuttua niin kuin apilanurmeksi koko kasvusto, että se on niin kuin sellainen tuota sen apilapitoisuuden vaikutus siihen tuota kasvuun. Jos apilapitoisuus on noin 25-50%, niin silloin tuo 30-60 kiloa typpeä per hehtaari riittää. No sitten voidaan nyt lajikkeita vähän katsoa ja lähestyä tätä lajikejuttuna, tätä korjuujuttua, että miten näitä normia sitten voisi niin kuin korjata. Eli tuossa on noita Timoteen lajikkeita, niitä on aika paljon meillä luettelossa, tuossa ei ole tietysti kaikki, vaan tuossa on noita, mitkä on ollut tuona aikana kokeissa. Siellä on nyt muutamia uusia lajikkeita, on tuo Liljeruus ja Maikki ja Pirkko, jotka on ihan nyt tänä vuonna hyväksytty lajikeluettelo, ja sitten siellä on vähän tuommoisia tuota muutaman vuoden markkinoilla olleita Raakelia, Torothua, Diantraa, joista alkaa jo ehkä tuota siementäkin olla, niin tuosta näette, että noiden lajikkeiden välillä on eroja, eli tuo sininen pyrrös on se kokonaissato, jossa on yleensä niin kuin 3 niittoa, ja sitten tuo oranssipylös on sitten se ensimmäisen niiton sato, niin näette, että siinä parhaalla lajikkeella päästään yli 10 tonnin 11 000 kilon kuiva-ainesatoihin 3 niitolla, ja sitten nuo heikommat jää tuonne alle 10 000 tuota kuiva-ainesadon. Seuraava. No sitten jos näitä lajikkeita sortataan sillä tavalla, että mietitään, että se jälkikasvukyky, eli se tarkoittaa sitä toista ja kolmannen niiton satoa, niin siellä on tällaisia, näähän jaetaan vähän tällaisiin pohjoisen, etelä- ja pohjoisen tyypin lajikkeisiin. Ja nämä eteläisen tyypin lajikkeet ovat tyypillisesti semmoisia, joiden se sato keskittyy siihen toiseen ja kolmanteen satoon. Eli siellä on tietysti Green Star on kaikkein semmoinen parhaiten tiedetty lajike, jossa on se voimakas jälkikasvukyky. Ja näillä uusilla lajikkeilla on aika voimakkaat jälkikasvukyvyt. Taas sitten, jos katsotaan sitä siihen suuntaan, että se ensimmäinen niitto, niin siellähän on yleensä tällaiset lajikkeet, jotka talvehtivat erittäin hyvin, ja ne toisaalta asettuvat siihen talvilepoon, niin niiden tämä ensimmäisen niiton sato on sitten korkea, ja sitten niihin tämä jälkikasvukyky ei ole niin hyvä, että nehän alkaa jo sitten aika piakkoin tuota loppukesästä niin siirtyä talvilepoon ja tuota vähentävät sitä kasvuansa, ja siksi tämän tyyppisten lajikkeiden tuota vähäsöyringin, tuuren ja uulan tapaisten lajikkeiden tämä tuota, jälkikasvukyky ei ole niin hyvä, että siellä on sitten, tämä on niin kuin vähän toisinpäin järjestyksessä, eli siellä on sitten Diantra ja Liljeruusta ja Grinstaatia tuolla ensimmäisen niiden sadoissa niin jäänyt heikommaksi.
No sitten mä Nata-lajikkeella on vähän sama. Tuossa näkyy heti ensimmäisenä noi Birgitta, Eleonora, Karolina, Retus, Vai, niin ne on näitä ruokonata-lajikkeita. Näette tuon satoeron, että siinä on aika suuri ero noihin santusta alkaviin noihin nurminata-lajikkeisiin tuossa sadossa. Että se nyt selvästi näkyy mitenkä, minkälainen ero noissa sadoissa on. Siellä on tosiaan nyt aika paljon tullut tänne natapuolellekin näitä uusia lajikkeita. Siellä on Venniä tuota Kosmopoliittan ja Vestaria Vitminkin ovat aika uusia lajikkeita, että sinne on aika paljon tullut nyt uusia lajikkeita myös tänne puolelle. Laitatko sitten seuraavan, jota se vähän samalla lailla niin kuin äsken tuossa Timotei puolella. Eli tästä näette, miten noilla ruokonatalajikkeilla neljä tai viisi ensimmäistä ovat ruokonatalajikkeita tuossa jälkikasvukyvyssä, että niillä on kaikkein parhaat sadot siellä loppukesän niitoissa, kun taas sitten sitä kevätsatoa, alkukesän satoa parhaiten tuottavat tämä Klaara ja Santtu ja Venni. Eli siitä sitten nähdään taas nuo ruokonatal ovat siellä kevätsadossa jääneet noin paljon heikommiksi. Seuraava, no sitten miten tämä lajikevalikko voisi vaikuttaa siihen, että onko tilalla tarkoitus tehdä kaksi tai kolme niittoa näillä nurmiheinillä, niin jos tavoitteena on tällainen kolmen niiton sato, painapa vielä kerran, Teija. Joo, minulla näkyy täällä kaksi tai kolme niittoa. No niin, selvä, vielä paina yhden kerran. No niin, selvä. Elikkä jos on tavoitteena, että saadaan se koko satopotentiaali, eli kolmessa niitossa eniten hyötyvät tietysti nämä lajikkeet, joilla se sato painottuu sinne toiseen ja kolmanteen satoon, eli Tiantra, Greenstat, Liliruus ja Torotio. Tämän tyyppiset lajikkeet ovat sitten hyviä, jos ajattelee sitä lohkoa tai sillä kannalla, että tarvitsee ne tehdä ne kolme niittoa joka vuosi, niin sitten kannattaa näitä lajikkeita tietysti suosia, joilla on korkea kokonaissato ja hyvät jälkikasvukyvyt. Ja nanata puolella sitten tietysti kaikki nämä ruokonadat oikeastaan vaativat sen kolme niittoa, että muuten niiden kulo on aika suuri, jos niitä ei kolmeen kertaan niitetä, eli ne sitten vielä kasvavat syksyllä hyvin, hyvin voimakkaasti. Ja sitten tietysti tuo englannin raihena on sitten. Mutta jos ajatellaan sellaista seosta, että painapas nyt vielä uudestaan sitä tulene. Ja vielä yhden kerran. No niin, eli sitten jos ajatellaan, joilla on korkea kevätsato näillä lajikkeilla, niin sitten jos ajattelee, että tarkoitus on saada kaksi satoa, eikä niin se kolmas enää ole tärkeä, niin sitten tietysti kannattaa miettiä lajikevalinnassa sitä, että suosii näitä lajikkeita, joilla on erittäin voimakas kevätsato. Ja nämä on tietysti myös tällaisia, jos esimerkiksi kuivaa heinää ajattelee, niin silloin kannattaa näitä lajikkeita suosia. Ja tietysti sitten, jos sitä puna-apila on siellä seoksessa ja myös sinimailainen on semmoinen, että puna-apila ei oikeastaan kolmea niittoa siellä, että se kolmas niitto menee sitten liian myöhään sen kasvurytmin kannalta ja sitten se herkästi sieltä katoaa sieltä kasvustosta. No nurmiseosten valintaa. Tietysti seoskasvustolla on monia etuja. Ne on vähän tämmöisiä yksittäisiä kasveja viljelyvarmimpia ja yleensä satoisampiakin, koska nämä kunkin viljelyllä kasvin ominaisuudet tulevat parhaiten esille siinä, että toiset kestää kuivuutta ja toiset sitten vähän märkyyttä. Et sillä lailla sitä voidaan niin kuin sitä riskiä vähän vähentää, kun on enemmän siinä kasvilajeina. Viljelyvarmuus lisääntyy, talvituhoissa on vähempi ja myös nämä kasvitaudit sitten viihtyvät eri tavalla. Jos esimerkiksi nurminatahan saattaa olla sellainen, että siellä tulee kasvitauteja, jos on niin kuin tällaista puhdas kasvustoa, niin se vähentää sitä kasvitautien riskiä ja talvituhojen riskiä myös. Ja sitten työhuippujakin voi näillä tasata, jos ajatellaan, että sitä puna-apilaa kasvustoa voi vähän myöhemmin niittää. Ja sitten tietysti on lajeja, jotka ovat hyvinkin aikaisia, jos ajatellaan jotain koiraheinää, niin sehän on hyvin aikainen, että periaatteessa sitä käyttämällä voisi niin kuin sitä kevätkorjuutakin vielä aikaistaa, mutta vähän niin kuin voi näitä työhuippuja tasata tällä. Ja tietysti se käyttötarkoitus, eli onko tarkoitus tehdä säilyrehua vai onko laiduntusta vai
onko peräti kuivaheinän tekoa, niin tietysti siihen seokseen vaikuttaa ja sitten myös siihen lajikkeen valintaan, että monenlaisia etuja on näitä ja näitähän voi tehdä niin kuin itse tai sitten suunnitetaan itse tai sitten meillä on aika paljon nykyisin näitä kaupallisia hyviä seoksia, jotka on näin eri käyttötarkoituksiin räätälöity. Mennä seuraavaan. No sitten mä puhutaan muutama sana tuosta koko viljasäilön rehusta. Eli meillä oli tuolla Ylistarossa oli sellainen koissarja, missä näitä vähän tutkittiin näitä erilaisia koko viljasäilön rehukasvustoja. Meillä oli siellä tällainen koe, jossa oli 5 erilaista koejäsentä. Oli tällainen kevätvehnä ja härkäpapulouhi. Sitten oli kevätruisvehnä plus härkäpapulouhi. Ja sitten oli kevätruisvehnä tuo C plus sinilupiini. Ja sitten oli toinen lajike kevätruisvehnää loko plus louhi. Ja sitten oli kevätruisvehnä tämä loko ja sitten oli tämä iiris, oli siinä sinilupiininä. Ja tuossa on noin kylvytiheydet, eli noilla tehoksilla mentiin. Ja lannoitusta annettiin tuollainen kohtuullinen määrä, ei mitään 100 kiloa typpeä, vaan tällainen määrä. No sitten tuossa on parin vuoden sadot, eli 2016 oli vähän sellainen kuiva vuosi. Touko-kesäkuussa ei tullut hirvittävästi vettä, niin sadot jää aika matalaksi noissa koko viljasäilörehukasvustoissa. 6000 kiloa noin, pikkusen reilu, mutta noiden koijäsenten välillä ei ollut suuria eroja. Ei oikeastaan minkälaisia eroja noissa sinisissä pylväissä. Sitten kun noita 2017 muistetaan semmoisena katovuotena, semmoisena sateisena ja hankalana vuonna, niin silloin oli näiden lajikkeiden välillä, silloin saatiin itse asiassa aika suuret sadot näistä kokoviljoista. Silloin erityisesti nuo härkäpavut kasvo hyvin. Eli tuosta nyt sitten jonkinlaisia eroja. Siellä on tuo B ja C, missä on tuo Nakano kevätruisvehnä ollut, niin ne on ollut kaikkein satoisimpia ja noissa seoksissa, eli on päässyt pitkälti yli 10 000 satoihin yhdellä korjulla. Tuossa on sitten oikealla puolen on kuva sitten kasvilajivalikoimasta, 2016 se oli hyvin niin kuin viljavaltaista se kasvusto, eli siellä oli 70-80% oli viljaa ja sitten loppu oli sitä härkäpapua tai lupinia, mutta sitten 2017 siinä oli niin kuin muuttu enempi niin kuin palkokasvivaltaiseksi sato, eli siellä oli jopa 50 yli puolet sadosta oli tuolla aalla niin sitten härkäpapua, eli härkäpapu menestyi erityisen hyvin silloin märkänä vuonna, eli se ei kärsinyt kuivuudesta. Eli se seokseenkin vaikuttaa se vuosi. No tuossa on sitten valkuaissatoja. Valkuaissadotkin vaihteli, eli 2016 oli hieman matalemmat valkuaissadot kuin 2017, tietysti sen takia, kun oli hieman parempi sato silloin 2017. Valkuaispitoisuus vaihteli, eli noissa lupiinikasvustoissa oli hieman matalampi tuo, eli tuossa C:ssä ja E:ssä tuo valkuaispitoisuus ja valkuaissato, kun taas sitten noin, missä oli härkäpapua A, B ja tuo E, D, niin niissä oli sitten vähän suurempi valkuaispitoisuus ja vähän sitten suuremmat valkuaissadot. Sadot, se on tuossa 2016 ollut vähän selvempi kuin tuossa 2017, mutta siinä oli eroja. Sitten miten tämä ei ole meillä Ylistarossa tehty, vaan tämä koe on toteutettu Ruukissa tämmöisessä valkuaisfoorumia edistystä luomentuotantoa hankkeessa. Nämä ei ole minun tuloksia, vaan ne on tuon Kuoppalan Kaisalta olen näitä lainannut. Eli tuossa on noita härkäpapulajikkeitä, hän on erityisesti nimenomaan jalostettu sellaisia, jotka on tarkoitettu tähän koko viljasäilörehuun. Tai että ne Suomessa eivät tuota tulentunutta satoa, vaan se on sitä biomassaa tuottavat. Ja ne ei ehdi meillä tulentua, eli käytännössä on tällaisia niin sanottuja säilyrehu härkäpapukasvustoja. Tuossa näkyy tuo kasvuston kuiva-ainesadon kehitys. Kasvuajan mukaan siinä näette lajikkeilla on eroja. Tuo katkoviiva on tuollainen keskiarvo noista kaikista.
miten tuo kuiva-ainesato kehittyy. Ehkä tämä jää seuraavaan. Ja tässä sitten on tämä D-arvo, miten se kehittyy. Eli ensin se on aika korkea. Se laskee tuossa 70 päivään saakka. Samaan aikaan tietysti kuiva-ainesato nousee. Sitten se on aika tasaista tuonne 100 päivään saakka ja sitten se tuossa laskee tuonne tuossa 100 päivän jälkeen tuo sulavuus. Otatko vielä seuraavan? Ja vielä painappas yhden kerran. Saadaan ne käydätkin. Joo, eli tässä on tällainen, mikä olisi niin kuin tällainen optimaalinen korjuuaika tällä koko vilja säilyrehulla, jos ajatellaan, että tuo sininen käyrä osoittaa sitä kuiva-ainesadon nousua ja taas tuo puneltava käyrä, niin sitten sen D-arvon laskua. Eli näette, että tietysti kuiva-ainesato nousee ja sitten sulavuus laskee. Se pysyy aika tasaisena tuossa 70-100 päivän välillä, eli silloin biomassa laskee, tai biomassa nousee, massa nousee, mutta sulavuus ja laatu pysyy hyvänä. Ja sitten tuossa 100 päivän jälkeen niin alkaa tuo laatu pikkusen heiketä. Että jos ajatellaan tuosta optimaalista korjuuajan kohtaa, niin se olisi noin tuossa 70-100 päivää kylvöstä, mikä nyt ajoittuu varmaan tuonne, onko se nyt sitten elokuun, heinäkuun, loppu elokuun alkupuolelle, riippuen siitä kylvöajan kohdasta, niin se optimaalinen korjuuajan kohta. Ja tietysti näissä seoksissa, jos on sitä koko viljaa siellä mukana, niin vilja korjataan noin siinä koko, tai tuossa noin siinä maitotuleutumisasteella. Mulla on oikeastaan tästä viljelypuolesta ole, että tämä oli tällainen pikakelaus tähän asiaan, että meillä on vaan tällainen puolen tunnin sessio, niin Teija voisi nyt jatkaa sitten sitä säilyntäpuolesta. Joo, kiitos. Sitä. Eli mä jatkan tästä säilönnästä. Alkuun tähän tämmöinen lyhyt yhteenveto näistä säilönnän perusteista. Eli tämän säilörehun teon kolme periaatettahan on tämä hapettomuus, happamuus ja hygienisyys. Ja minkä takia, niin jos me aloitetaan täältä nyt sitten täältä hygieniasta, joka niin kuin on siellä korjuuketjun alkupuolella, tähän voidaan vaikuttaa nyt sitten esimerkiksi pitämällä ne siilot ja muut varastot puhtailla, valihtamalla niittokorkeuden, pitämällä pellonpunnat tasaisena ja niin edespäin. Eli tässä on tarkoitus estää, että sinne pääsee sitä tämmöistä multaa, lantaa, kuollutta kasvusainetta, mahdollisesti jopa sitten tämmöisiä eläinten raatoja mukaan sinne rehuun. Ja minkä takia niin näihin aineksien mukana sinne tulee haitallisia mikrobeja, joista nyt sitten meidän oloissa keskeisiä on nämä Clostridium-bakteerit, jotka tulee tulla myöhemmin vielä sitten vastaan tuon toisen kohan kohdalla. Sitten tämä seuraava periaate on tämä hapettomuus. Eli mahdollisimman äkkiä se rehu nyt sitten korjataan sinne ilmatiiviiseen varastoon asti. Näin saadaan eliminoitua mahdollisimman lyhyeksi tämä soluhengityksen vaikutus, jossa ne rehun hiilihydraatit nyt sitten kulutetaan. Ja sillä tavalla sitten menetetään sitä kuiva-ainetta ja energiaa sieltä rehusta. Ja sitten tällä tavalla saadaan estettyä myös tämmöisten happea tarvitsevien aerobisten mikrobien toiminta, joka aiheuttaa sekin sitten ensisijaisesti näihin hiilihydraattejen käsittelyä ja kuiva-aine- ja energiahävikkejä sitä kautta. Aerobisia mikrobeja on nyt sitten esimerkiksi homeet ja hiivat. Ja tässähän nyt tulee vastaan sitten kaikki rehunkorjuun nopeudesta, sen rehun tiivistämisestä, muovittamisesta, paalien käärimisestä ja paalien tiiveydestä, esimerkiksi niin kuin tämmöiset käytännön asiat tässä periaatteessa. Ja sitten tämä kolmas periaate, happamuus, voidaan saavuttaa nyt joko säilytäaine lisäämällä sinne happoja tai sitten lisäämällä biologisia säilöntäaineita, jolloin sitten se happamuus muotoutuu siitä, että näin mikrobit, jotka on siellä biologisissa säilöntäaineissa, niin käyttää rehun sokereita ja happoa muodostuu sitä kautta. Ja
sitten jos ei käytetä säilyntävaineita, niin ollaan sen varassa, että sitä happoa muodostuu niistä rehuissa olevista sokereista. Nämä biologiset säilyntäaineet, niin siellä lisätään mikrobeita, jotka sitten tehostaa sitä sokerien käyttöä ja entsyymejä, jotka pilikkoo sinne mikrobeille sitten muitakin hiilihydraatteja käyttöön. Minkä takia rehun pitää olla hapanta? Tällä happamuella pystytään estämään valkuaisaineihin hajoamista tai ainakin hidastamaan sitä merkittävästi. Tämä valkuaisaineihin hajoaminen alkaa entsyymitoiminnan vaikutuksesta välittömästi niiton jälkeen ja se stopataan sitten tällä happamuella. Siihen ei pelkkä ilman puuttuminen nyt sitten riitä. Ja samoin pystytään sitten estämään näihin anaerobisten mikrobien, eli tämmöisten mikrobien, jotka ei tarvitse elääkseen sitä happea, toiminta. Ja näistä nyt sitten tämä meille merkittäviä on tosiaan nämä Clostridium-lajit. Ja niihin käymisessä nyt sitten sokereista muodostuu maitohapon sijaan etikka- ja voihappoa ja kaasuja. Ja sitten rehun valkuaisaineista muodostuu ammoniakkia. Ja tässä tulee nyt sitten isoja hävikkejä kuiva-aineen ja energian ja myös valkuaisen suhteen. Ja sittenhän näihin Clostridium-bakteerien toimintaan liittyy myös nämä itiöihin muodostus, jotka on sitten ongelma siellä juuston valmistuksessa, jos ne päätyy ne itiöt sinne maitoon asti. Ja nyt sitten, kun mietitään tätä, että tehdään rehua erilaisista kasveista, niin nämä keskeiset ominaisuudet, jota pitäisi tarkastella siitä säilyttävästä massasta, on tässä. Eli säilynnän kannalta olennaista on se säilyttävän rehumassan sokeripitoisuus, kuiva-ainepitoisuus, puskurikapasiteetti ja sitten mä olen tässä käyttänyt termiä rakenteelliset ominaisuudet ja tässä seuraavaksi avaan sitten hieman näitä, että miksi nämä on tärkeitä. Rehussa olevat sokerit on tärkeitä nyt niin kuin tuohon käymisen raaka-aineena. Jos säilytään happosäilynnällä, niin säilynnän periaate on se, että se happamuus lasketaan alas sillä lisätyllä hapolla ja rehun oma käyminen jää suhteellisen vähäiseksi, jolloin myös näihin sokeria ei pitäisi sitten hajota sieltä tuota rehusta suurimmissa määrin, tai niitä pitäisi jäädä sinne jäljelle. Sitten jos lähdetään tekemään rehua näillä biologisilla säilöntäaineilla, sinne lisätään näissä säilöntäaineissa erityyppisiä maitohappobakteereja ja mahdollisesti entsyymejä. Nämä bakteerit tarvitsee näitä sokereita ravinnokseen. Ja jos niitä sokereita ei ole siellä riittävästi, niin silloin ei sitten muodostu myöskään näitä happoja niistä sokereista käymisen lopputuotteina, eikä rehun pH laske alas. Ja jos tehdään sitten rehua ilman säilöntäaineita, niin tämä korostuu nyt sitten hitusen vielä enemmän. Eli silloin sitten se maitohappokäyminen on sen varassa, että on näitä sokereita ja sitten siellä kasvustossa on aina niin kuin näitä mikrobeita ja sieltä löytyy sitten myös näitä maitohappobakteereja. Ja ilman säilöntäainetta se säilyminen perustuu siis tähän. Sitten toinen näkökohta tähän sokeriasiaan säilönnällisen laavun näkökulmasta on se, että kun sitten avataan se rehusiilo tai rehupakkaus paali siellä syöttövaiheessa, niin siinä vaiheessa se jälkilämpenemisen riski jää pienemmäksi, jos näitä sokereita on jäljellä. Eli niitä on käytettävissä sinne mikrobitoimintaan ja niistä muodostuu niitä happoja ja se pH ei lähde niin helposti sitten nousemaan ja se pysyy stabiilimpana se rehu. Sitten tämä puskurikapasiteetti, sen merkitys. Tämä puskurikapasiteetti liittyy siihen, että miten paljon tarvitaan nyt sitten happoa alentamaan sen rehumassan pH. Jos siinä rehumassassa on korkea puskurikapasiteetti, niin sen pH-alentamiseen tarvitaan enemmän happoa. Ja mistä muodostuu sitten tämä korkea puskurikapasiteetti? Jos se säilyttävä rehuaines on sen tyyppistä, että siellä on runsaasti kivennäisaineita, orgaanisia happoja,
ja valokuvausaineita, niin se rihumassa omaa tämmöisen korkean puskurikapasiteetin. Tästä nyt ne tyyppiesimerkit on apilat ja sitten muut palkokasveja sisältävät rehuainekset ja jossain määrin myös sitten tämmöinen nuoremmalla kasvuasteella korjattu ruoho. Sitten on hyvä havaita, että näihin asioihin lisäksi myös se vesi siellä rehussa puskuroi pH-laskua. Ja tämä kolmas rehumassa ominaisuus, kuiva-ainepitoisuus, siihen liittyviä näkökohtia. Mitä märempää tämä rehu on, niin sitä matalampi pH tarvitaan näihin haitallisten mikrobien kasvun estämiseksi. Tämähän näkyy siellä säilyrehuanalyysin tulkinnassa sitten sillä lailla, että se pH-tavoitealue on kytketty siihen rehun kuiva-ainepitoisuuteen. Eli merissä rehuissa niin pH pitäisi saada matalammaksi kuin kuivemmissa, ja tämä onnistuu nyt sitten varmemmin sillä hapon lisäyksellä. Sitten on hyvä huomata, että näistä meristä rehuista irtoaa puristennestettä. Se on sinällänsä niin kuin yksi ravintoaineihin hävikin lähe, ja sitten erityisen huono asia on, jos sitä puristennestettä ei saa sieltä rehusta pois. Silloin riski sille rehun pilaantumiselle on niin kuin huomattavasti suurempi. Sitten tämä kuiva-ainepitoisuuden toinen haitari, eli nämä kuivat rehut. Siellä tämmöisiä huomioitavia asioita on nyt ensinnäkin se, että tämmöisen kuivan rehun tiivistäminen ja ilmatiiviiksi hapettomaksoaminen vaatii yleisesti ottaen lyhyemmän silipun pituuden, että se pystytään tampaamaan tiiviimmäksi. Sitten nämä kuivat rehut on yleisesti niin kuin rajoittuneesti käyneitä, eli niissä ei muodostu niitä happoja luontaisesti sitten läheskään niin paljon kuin noissa märemmissä rehuissa. Ja sitten tietysti varisemmistappioihin riski lähinnä siellä peltovaiheessa nyt sitten kasvaa, kun tehdään näitä kuivia rehuja, ja varisemmistappioissa menetetään nyt sitten lehtiainesta tai sitten siemeniä, jos puhutaan näistä tämmöisistä kokoviljatyyppisistä kasvustoista, ja nämä on tietysti nyt sitten ravitsemuksellisesti arvokkaita ainesosia siellä rehussa. Sitten tämä rakenteelliset ominaisuudet niin liittyy lähinnä nyt sitten näihin erilaisiin kokoviljakasvustoihin. Varsinkin jos siellä on jotain tämmöistä aineesta, niin kuin härkäpapua, josta nähtiin tuossa kuvaa, että se on hyvin tämmöinen kookas kasvi, tanakkavartinen kasvi, ja siitä varresta tulee sitten niin kuin loppusaltaan hyvin semmoinen puumainen, niin tämä massa on tämmöinen niin kuin karkein tyyppinen, ja siellä on tämmöisiä niin kuin vaikeimmin rikottavia kasviosia. Se tuo suoraan sitten haasteita sille tiivistämiselle, ja voi olla sitten esimerkiksi paalisäilönnässä jopa semmoinenkin riski, että nämä tämmöiset karkeimmat ainekset voi osin rikkoakin niitä muoveja. Sitten toinen kokoviljasäilörehuun liittyvä asia niin on nämä jyvät ja siemenet. Korjuuaika pitää valita niin, että nämä jyvät ja siemenet ei ole vielä kuivaneita ja kovia, koska sitten ne jää rikkoontumatta ja on sitä kautta sulamattomia, ja sisältö ei tässä säilönnässäkään sitten vapaudu sinne mikrobien käyttöön. Ja tämän jälkeen sitten nämä säilöntäaineen valintaperusteet. Lyhyesti tässä yhdellä dialla, eli miten tämä pitäisi valita, niin tässä on esitetty tämä rehun kuiva-ainepitoisuus. Eli, ja sille suositeltava säilöntäaine. Eli jos meillä on tämmöinen rehumassa, joka on niin kuin kuiva-ainepitoisuudeltaan suhteellisen matalaa, tässä taulukossa, joka esitetään aika monessa alan oppikirjassa, niin tähän on pantu tämä alle 40-45%, joka on ylipäätään niin kuin se suurilleen se yläraja tälle, että voi ajatella, että siellä rehussa on käymistä, mutta mitä matalampi tämä on tämä kuiva-ainepitoisuus, niin sitä varmemmin kannattaa ajatella, että se säilöntäaine olisi tämmöinen happopohjainen. Niillä pystytään laskemaan se pH sitten
alas ja ne estää sitä kautta sitten sitä virhekäymistä. Ja sitten ne pystyy myös niin kuin vaikuttamaan suoraan näihin pilaantumista aiheuttaviin mikrobeihin ja niihin kasvuun, nämä hapot. Sitten tämmöiselle kuivemmalle rehumassalle, alkaen ehkä jostakin niin kuin noin 25% tai 250 grammaa per kuiva-ainekilo, niin kuin nykyisin pitäisi ilmoittaa tämä kuiva-ainepitoisuus, niin voidaan käyttää näitä biologisia säilöntäaineita. Märemmillä rehuilla näihin kyky sitten tehostaa sitä käymistä on epävarma, ja koska siihen liittyy sitten vielä se vaatimus siitä matalan pH-saavuttamisesta, niin ne on siellä siis vähän tämmöinen riskivalinta. Tämmöisissä kuivissa rehuissa, jotka on nyt sitten täällä niin kuin 40-45 jopa sen yli, niin nämä pystyy sitten lisäämään käymistä ja alentamaan happamuutta paremmin. Ja riippuen vähän siitä nyt sitten, että minkälainen mikrobikanta siellä on, niin näissä on myös tämmöisiä ominaisuuksia, että ne pystyy sitten estämään näihin kuivien rehujen lämpenemistä. Sitten yksi tämmöinen säilöntäainetyyppi näihin muurahaishappopohjaisten happojen lisäksi niin on propionihappo, bentsoihappo ja sorbiinihappo. Näihin happojen seokset. Ja näitä suositellaan nyt sitten erityisesti tämmöisille kuivemmille rehuille. Tässä taulukossa tämä alaraja on suhteellisen matalalla, mutta näihin toimintatapa on siis näihin mikrobien kasvun hillihtäminen. Eli nämä pystyy kuivassa rehussa estämään näihin mikrobien kasvua ja vähentämään sitten sen rehun läjälämpenemistä. Ja jos on kyse tämmöisestä suurin piirtein säilöheinästä nyt oikeastaan kuiva-aine täällä niin kuin 70% lähelle sitä sektoria, jossa sitten jo niin kuin rehu säilyy pelkästään sen kuivumisen ansiosta, niin tämä propionihappo on näistä se tehokkain säilöntäaine. Se tuhoaa niitä mikrobeja ja estää niihin kasvua, ja tätähän voidaan nyt sitten käyttää myös viljajyvien säilöntään tätä propionihappoa kokonaisille jyville pintakäsittelyyn. Ja sen jälkeen sitten lyhyesti näistä erilaisista meidän säilyttämistä aineista, miten tämä nyt pitäisi nähdä tämä eillä oleva tieto. Jos me ajatellaan nurmin säilyrehua, niin täällähän tämä kuiva-ainepitoisuus voi olla vaihteleva, voi olla niitä suoraan korjattuja rehuja ja sitten voi olla esikuivatettuja rehuja, jossa sitten on korkeampi kuiva-ainepitoisuus. Sokeripitoisuus on samoin vaihteleva, mutta tämmöiset tilanteet, joissa nyt ainakin voi viimeistäänkin ajatella, että se sokeripitoisuus todennäköisesti on matala, niin liittyy nyt sitten näihin sääolosuhteisiin, sateiseen ja viileeseen siähän. Sokeri on kasviyhteyttämisen lopputuote, ja jos nyt sitten ei ole ollut tämmöiset kovin aurinkoiset kelit, niin se yhteyttäminenkin on vähempää ja sokeripitoisuus on pienempi. Sokeripitoisuus voi olla pienempi myös sitten etenkin siinä vaiheessa, kun nämä yöt on pitempiä, niin varhain aamulla korjatussa rehussa keskikesällä se on sitten vähemmän merkittävä asia. Toinen tämmöinen asia, joka vaikuttaa sokeripitoisuuteen, on kuollut kasvimassa. Jos sitä on siellä kasviston juuressa tai lehtien seassa ja se korjataan sinne mukaan, niin se alentaa heti aika voimakkaastikin sitä sokeripitoisuutta. Samoin sitten se, jos siellä kasvustossa on erilaisia rikkakasveja. Eli nämä pitäisi nyt sitten niin kuin noterata semmoisena merkkinä, että se massa on todennäköisesti vaikeammin säilyttävää. Samoin sitten tämä raakavalkuaispitoisuus ja lähinnä sen siitä johtuen sitten tämä puskurikapasiteetti voi vaihdella aika paljonkin. Ja nämä tämmöiset märimmät rehut siis niin kuin näillä happosäilöntäaineille kuivemmille toimii sitten myös nämä säilöntäaineet. Nämä kovin varhaisella kasvuasteella korjatut rehut, joissa yleensä yhdistyy sitten suhteellisen korkea raakavalkuaispitoisuus ja ehkä vähän matalahko kuiva-ainepitoisuuskin, niin
on niitä haastavimpia. Ja sitten jos nämä pääsee esikuivatuksessa kuivahtamaan niin kuin totaalisesti sillä tavalla, että noustaan sinne tuota niin kuin selkeästi jo yli 40% ylöspäin viimeistään, niin pitää harkita näitä mikrobien kasvua estävien happojen käyttöä sitten siellä säilönnässä. Sehän on ihan mahdollista, että aurinkoisella säällä niin se kuivuminen etenee aika nopeastikin sitten lopulta. Apilapitoiset rehut on haastavia säilöttäviä, koska niissä nyt yhdistyy sitten useampia tämmöisiä tekijöitä, jotka vaikeuttaa sitä säilöntää, eli matala kuiva-ainepitoisuus, matala sokeripitoisuus, useimmiten suhteellisen korkea raakavalkuaispitoisuus, ja niissä on myös sitten runsaasti kivennäisaineita, kuten kalsiumia ja magneesiumia. Ja näihin säilönnässä nyt sitten perusvariaate on se, että niin tätä säilöntäaineita on käytettävä riittävästi, happona siis vähintään tuo 6 litraa per tonni. Periaatteessa tietysti esikuivatus voi ajatella olevan vaihtoehto, mutta siihen liittyy tuo lehtiaineksen varisemisriski apilalla, eli sitä ei voi kuivata kyllä kovinkaan voimakkaasti sitten. Ja mitä märempää tämä rehu on, niin sitä varmemmin sitten tämä pitäisi säilöä hapolla. Sitten nämä koko viljasäilörehut viljakasvustossa. Kuiva-ainepitoisuus riippuu kehitysasteesta. Että jos päästään tänne taikinatulentumisasteen puolelle, niin kuiva-ainepitoisuus alkaa yleensä nousta jo yli 300 gramman per kilo. Tällä maitotulentumisasteella sitten se on matalampi. Raakavalkuaispitoisuudet on näissä yleensä aika matalia ja maltillisia. Samoin sitten tuo puskurikapasiteetti on maltillinen ja se alentuu sitten myöhäisemmillä kasvuasteilla vielä entisestään. Näissä ei ole sokeria, mutta näissä sokeripitoisuudesta voi sanoa, että jos korjataan täällä niin kuin maitotulentumisasteella, niin ainakin ohrassa voi sitä vielä olla, mutta sitten kun jyvät kehittyy pitemmälle, niin siellä ei ole sokeria, vaan siellä on tärkkelystä. Tärkkelys ei ole suoraan näille säilörehumikrobeille käyttökelpoinen hiilihydraatti, mutta siellä kasvimassassa on yleensä entsyymejä, jotka sitten kyllä niin kuin hajottaa sen tärkkelyksen sokereiksi, ja se on sitä kautta sitten niihin mikrobien hyödynnettävissä. Ainakin jossain määrin. Ja täällä nyt sitten yleensä se isoin haaste liittynee tähän ilmatiivyyden saavuttamiseen ja se sitten, että nämä massat saadaan siliputtua ja murskattua, niin on siinä mielessä sitten tärkeää. Samoin sitten, kun näitä kuivia rehuja säilötään, niin siellä pitää siis olla näihin aerobisten mikrobien kasvua estäviä happoja. Ja sitten vielä viimeiseksi nämä kokoviljasäilörehut, joissa on palakokasveja, eli käytännössä nyt sitten hernettä tai härkäpapua. Näihin kuiva-ainepitoisuudet on selvästi matalampia. Ja raakavalkuaispitoisuus vaihtelee nyt sitten voimakkaasti sen mukaan, mikä on näihin palakokasvien osuus, mutta se voi olla kohtalaisen korkea tai ainakin korkeampi kuin noissa pelkkää viljaa sisältävissä rehuissa. Ja erityisesti härkäpavulla, niin kuin aikaisemmin jo mainihinkin, niin on tämä tämmöinen paksuvarsi. Kirjallisuudessa usein suositellaan näihin esikuivatusta, mutta siihen liittyy nyt sitten kyllä se maa-aineksen kontaminaatioriski ja sitten tämä varisemisriski. Ja minun ymmärtääkseni käytännössä niin tämä esikuivatus on kuitenkin suhteellisen vähäistä. Ja näissä on nyt sitten tärkeää lisätä riittävästi säilöntäainetta. Ja sitten tämmöiselle ainekselle, jossa on näitä paksuja varsia ja muita, niin tämä massan riittävä silipuaminen ja murskaus. Ja kuiville rehuille sitten näitä aerobisten mikrobien kasvua estäviä happoja. Tässä tämä
säilöntäasia hyvin lyhyesti ja hyvin perustasolla käsiteltynä. Kiitoksia. Kiitos Teija ja Markku. Oliko sitten jotain kysymyksiä? Ainakaan vielä ei näy mitään kysymyksiä. Voi vielä jättää, jos jotakin tuli mieleen. Ja, mutta jos ei kysymyksiä, niin mun puolesta kiitos kaikille, jotka oli katsomassa tämän tietoiskutiistaan. Ja ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Kiitos, sitä samaa. Kiitoksia.